Tervetuloa tänne Laosin Dondetille. Namaste. Oho, siellä on vähän lähtenyt katto. Tervetuloa tänne Dondetin Etelä-Laosin. Etelä-Laosin. Vittu. Kuka minä olen? Minä. Kuka sinä olet? Mitä minä teen täällä? Tervetuloa tänne Laosin Dondetille, 4000 saaren tämmöiseen, mikäs tää nyt on? Kivi tää on. Kivi. Kivi vaan. Tervetuloa. Tässä on tämmönen 2 vuoden luova tauko ollut, mutta eilen päätin sitten ottaa kameran käteen ja ehkä vähän ruveta kuvailemaan. Tää ei siinä muuta kuin... Siellä on maisemaa. Viimeiset 2 vuotta meni tuolla Maltalla tosissaan duunia tehden ja säästellen ja löytyi myös tuommoinen todella söpö emäntä matkaan, että... Viimeiset 2 vuotta Leilan kanssa tehtiin duunia, säästettiin rahaa, poistuttiin oravan pyörästä, nyt on muutamaksi vuodeksi massit tallella ja ollaan täällä Aasiassa kierrelty nytte 3 kuukautta. Aloitettiin Taikuista, mentiin Kambodžaan, sieltä käytiin kiertelemässä vähän ja nyt ollaan täällä Laosissa seuraavat pari kuukautta. Tää kuukausi ollaan melkein oltu jo, mutta... Hei! Ootko sinä sepä? Oi, älä pelkää. Älä pelkää. Nää Laosin saaret, nää on enimmäkseen tänne riisipeltoja, joista paikallisten elinkeino hyvin pitkälti koostuu. Samaan aikaan lähestulkoon jokainen ihminen täällä elää köyhyysrajan alapuolella. Paikallinen palkka on noin 100-200 dollaria kuukaudessa ja sillä pitäisi sitten pärjätä. Mutta kyllähän täällä pärjätä. Täällä on yhteisö, täällä on ruokaa, täällä on eläimiä kaikilla. Täällä on kaikilla hyvä olla suurin piirtein. Ainakin vaikuttaa siltä. Tässä on paikallinen traktori. Ja sitten ollaan tulossakin tänne Mekongin rantaan. Uhu. Siellä on possu. Possut on vähän aina... Surullisia. Näillä possuilla ei ole niin mukavaa täällä kyllä. Suurimmalla osalla eläimistä joo, että ne on suhteellisen vapaina täällä. Syö ruohoa ja paikallisia antimia. Ja tervetuloa Mekongin rantaan. Yeah. Siellä on toisella puolella temppelistä kuuluu vähän bileet. On selkeästi reivit menossa. Sitten saavuttiin Dondetin kalleimpaan kahvilaan, mutta tuoksu on kyllä herkullinen. Kahvit maksoi 2,5 dollaria, jääkahvi, iced macchiato latte, mikä olikaan? Caramel macchiato. Muutenhan täällä kahvit maksaa yleensä noin 50 sentistä dollariin. Halvin kahvi on varmaan joku paikallinen laokahvi, joka maksaa semmoinen 20 senttiä. Okay, that's alright. Thank you, captain. Valitettavasti ei löytynyt 2 croissanttia, vain 1, mutta se riittää meille. Kunhan nämä herkulliset kahvit saadaan ja päästään nauttimaan tästä hienosta River Viewsista. Ja siinä sitä sitten olisi. Testi. Tam chok. Knock knock. Bot sanotaan, kun pitää Pohjanmaan kautta. Ei, nyt ei pidetä Pohjanmaan kautta, vaan nautiskellaan tästä herkullisesta. Kyllä tää maistuu. Maistuu aidolta kahvilta. Kyllä, ja... Ja maisematkin. Ja roisantti. Roisantti, ai että. On nättiä. Siellä on vanha ranskalainen... Ranskan infraa joku lastauslaituri ilmeisesti.
tällaisilla river-mahateilla täällä pitkälti kuljetaan ympäri. Niillä pääsee paljon nopeammin kuin teitse yleensä, paitsi jos vastavirtaan mennään. Virran mukana menee lujaa. Sabaiditon sao, sabaiditon sao, sabaiditon sao bo. Hyvää huomenta, miten sieltä painetaan raktorilla. Siitä lähtis Riverside Bungia 3,5 eurolla, eli noin satkulla kuukausi. Satanen kuukausi, sulla on oma bunga tuossa Riversidella, oma riippukeino. Ja toinen satana menee ruokaa, eli toisen noin 200 euroa, kun säästätte kuussa, niin täällä elätte kuukauden sille, jos ette ryyppää. Alkoholikin täällä on erittäin edullista siinä mielessä, että siiderit maksaa noin dollarin kappale ja somersbyt. Ja paikallinen kalja maksaa kaupasta 80 senttiä ja tuolta baareista yleensä noin 1,2 euroa, joka on semmonen, ne bierillä on iso pullo, tuplasti isompi, mitä yleensä tuolta Suomen baareista saatte sen pintin. Sä meni, joo, sä meni! I want to call to Nia. I plan to go to the Park Song. After tomorrow. Tomorrow I go check the car again. Today I check the battery. I charge the battery, everything. And we were planning on leaving on Wednesday. Asking her what's their plan. Yeah. I will call her and ask her what. Hannah? Yeah. Me and two girls. Hannah? And after that? Yeah. You know how to drive car, right? Huh? He knows how to drive. Yeah. I don't know. Yeah, because, I'm not strong. Yeah. You have control. A car? Yeah. Oh, yeah. Would be nice. Yeah. Yeah. I know how to drive, but. Would love to drive here. Hey, siellä on kuulkaas Don Falang. Don Falangi omistaa ranskalainen Falangi mies sekä paikallinen Lao nainen, jotka ovat naimisissa ja niillä on oma saari tuolla. Oma saari tuolla, siellä on pikku ravintola, jonne pystyy lähteä paatille. Se vaidi. Hello. Shabaiti. Everything okay. Everything okay. That's niin pehmeä. Kuka pikku rotta siinä on? Terve. Moikka. Oi, anteeksi. Et torrotta. Heti kun kutsu rotaaksi. Saatana. Elusi. Somebody. Hey. How are you doing, honey? Mä näytät aika puhtaalta. Ootsä käynyt vähän uimassa? Vähän oot käynyt. Tuu vaan. Koirat on täällä aika lepposia. Hello. Mama Lucy. Very happy. Täällä on legendaarinen reggae-baari. Käydäänhän kattoo vähän. Täällä on Mr. Vatin. Mr. Vatin yritys. Somebody. Somebody. It's all good. We just came to film a bit and see. Okay, buddy. Täällä on Mr. Vatin iso baatti. Täällä ollaan käyty monet retket jo täällä. Oho! A catfish. Welcome to the Bamboo Island.
hot! Fucking hot! Oh my god, how can you do that? Oh! Hyvä Leila. Uudestaan. Kopchai. Siellä on siistillä. Täällä on saaren laajimmat kaupat. Täällä on saaren paras ravintola, Namfon. Sieltä saa hyvää hintaan sappuskaa. Pitäisikö ottaa jotain tästä? Siis soodaa. Mehuahan meillä on tuolla vettä tuolla. Mä tiedän tarvitseeko mitään. Sä väli. Ehkä me ei tarvitse. Ja sitten saavutaankin Sabai Sabai. Tässä on saaren lungeen rilluttelu, chilluttelumesta. Sieltä löytyy menusta vaikka sun mitä. Siideri vähän päälle dollarin. Iso bisse vähän päälle dollarin. 10 gramman bagi, $5. Joo. Pat. Kanat ja kukot täällä vapaina aina kiittää. Siinä olisi loistava saunalautta. Sinne vaan saunatilat ja tanssilava sun muu. Eiks niin? Sieltä löytyy hangover breakfast. Sä värit on sä? Joo, jos tulee vähän paha olo, niin sillä lähtee. Kuuluisa happy bar. Joo, tää oli tää kuuluisa happy bar, jossa Madventures 20 vuotta sitten, mä parikymmentä plus vuotta sitten, kävi vähän rilluttelemassa ja kattelemassa tää Dondetti sen hetkistä meininkiä. Can I have one beer low and hangover special? Silloin täytti aika monet perheet taisi pontikkaa keittää, en tiedä miten nykyään, mutta ei ainakaan samalla tavalla näy. Ja tuo lao viski tuolla tosissaan niin maksaa $0.04 pullo. $1 maksaa, ettei se hinnalla ole pilattu ja siinä mielessä ei se on niin paha olla keittämättä ja ostaa kaupasta vaan sitten. Tää on täällä meininki selkeästi kesyyntynyt. Sieltä saa. Kaunis puu. Kaunis kukka. Kaunis nainen. Tää rakentui tässä viikon sisällä tähän taloon. Kyllä ne on ahkeria, kun ne rupeaa tekemään töitä, niin nopeasti rakentuu. Nopeita toiminta. Tabari. Pepe. Hei, täällä on tuttu pikku koira. Hello. Hei Pepsi. Tabari. Pepe. Mitä sinä käydät täällä? Pepe. Oletko sinä kaukana kotoa? Kaukana? Mihin matka? Mitä matka? Jäveri. Suihku. Ja tässä on tämmönen travellerin ehoton väline. No ei oo ehoton, mutta jos tahtoo vähän säästää rahaa ja tehdä omia ruokia, niin ostakaa tämmönen pannu. Vähän turha iso, varmaan saisi pienempiäkin ja kattila vaan siihen, mutta menettelee. Ja vesihän täällä tulee suoraan tuolta Mekongista. Tai tää tulee pumpata aika kaivoon tai jonnekin astiaan, jotta se vähän kirkastuu siitä, mutta tuommoista ruskeeta. Tää ei oo nyt niin paha.
Kotikeittiöstä täältä löytyy kananmunia, 10 senttiä kappale. Dollarilla saa 10 munaa. Laitetaan nyt 4. Boom. Kato, kuka pikku korianteri. Pikkunen tuli. Ihan jäätävä. Pepe tuli vähän moikkaa, kun näki ruokaa. No siinä on tonnikala, kananmuna, chilikastike, kurkku plus limevesi. Tiukka aamupala. Vai mitä? Ja siellä on toinen aamupala. Aamupalalle saapunut kissa. Techno House Golf. Mini Golf Bar. Moikka! Sabadi! Sabadi! Hallo, hallo! Good. Täällä on 9-ratainen minigolfi, 30 tonnia. Go for the holding one. It's me now. Oh no, what the hell? Up to you, it doesn't matter anymore. Kiitos paljon, veli. Kiitos kun katsoit videon. Muistatathan tilata kanavan ja palataan seuraavalla kerralla tuolta Pohjoislaosin puolelta. Siihen asti siunausta ja nähdään pian!